tutustuttiin näihin maalaveihin ja heidän sieluihin. Ja tämän teoksen maalavin sieluhan oli aika vetinen ja jne. Ja tämän teoksen maalavilla oli havumetsikköinen ja kalliovuoristo tyylinen sielu. Ja otetaan nyt lisäksi tähän yksi uusi taideteos, joka tänne taidegalleriaan on tullut esille. Ja se on tässä näin. Tämän teoksen tekijällä on ilmeisestikin ollut aika lailla loppuun kuivunut sielu. Niin kuivalta näyttää nämä kukat, mitä liian kasvit tässä teoksessa ovat.